No niin, jatketaan vähän mersua ja muuten vaan vähän siivoilua. Mä kävin tässä yksi maalari pyörähtää, mä kysyin miten näiden saranoitten kanssa, ettei nää tulisi maalit halkeilemaan jatkossa. Kaikki ovet on tällaisilla saranoilla, mitkä jää näkyviin, niin sanoi, että hiekka puhaltakaa kaikki ja 1 kerros epoksia ja siihen vaan maali päälle. Mulla on isä nyt ostamassa Biltemasta kaikista halvin sellainen pikku puhallin. Ei tiedetä yhtään tuleeko sillä mitään vai ei, mutta kokeillaan. Ei meillä ole kuin muutama noita saranoita vaan pitäisi käydä. Sitten tuli ostettua nosturi lisää, että meillähän on nämä 2 kappaletta 2 pilareita tässä. Niin tohon nyt, joko laitetaan tohon nyt matala nostin, tai sitten se laitetaan ton sinisen tilalle. Ja sitten sininen siirretään tohon. Mutta siinä menee vielä pari viikkoa, että me se saadaan. Mutta tämä romun määrä tähän on vaan ihan käsittämätön. Täällä on sirkkelistä lähtien ja täällä on raivaussahat kaikki. Omien autojen renkaat pyörii täällä ja vanhoja vannessarjoja kaikki. Niin viedään tonne meidän maalaamoon, että mehän ei olla siis tulos käyttämään. Pitää vaan ottaa lampunkaan mennä, kun eihän meillä on totta kai valokatkaisija on taas tuolla toisella puolella eri päässä halliin. No ei nyt ihan eri päässä, mutta melkein. Siivotaan vähän, saataisiin tämä alue tästä tänään puhtaaksi, että siihen olisi mahdollista suunnitella nosturia. Noi hyllyt siirretään, osa lähtee ehkä roskiin, vähän järjestellään uudestaan. Sitten no joo, katsotaan nyt. Vähän työnnellään siitä renkaita pois, että tonnehan niitä mahtuu. Siellä on tuo aspeni. Mut joo. Käydään ihan eka viemässä nyt. Mä en oikein tiedä, saanko mä kameraa mihinkä. Meillä on täällä raivaussahojakin ja rimmereitä ja kaikkia. Vanha jääkaappi on tuolla. Toi on itse asiassa varmaan pakastin. No, kuitenkin. Vähän nyt järjestellään näitä tavaroita. Tuolla on toi Geen rikkinäinen tuulilasi, minkä hajotin. Ja sillä. Katsotaan, kun saadaan vähän, niin päästään nyt osa tavaroista lähtee roskiin, jotain lahjoitetaan pois. Katsotaan ihan just vähän tossa lisää, kun saadaan tavaroita laiteltua. No niin, joo. Viedään nyt ainakin raivuri ja rimmeri tänne. Täällä tilassahan nyt ei ole niitä valoja oikeastaan. Ne menee johkut tonne. Täällä on nyt Opel ja Dodge. Pitäisi saada vielä 3. auto tänne talveksi. Mutta. Katsotaan nyt vähän minne täällä nyt laitetaan mitäkin. Tätä on vaan tätä romua kyllä niinku ihan tarpeeksi. Noin, se pysyy siinä. Minne mä näin nyt laitan? No. Okei. Saakin olla tuolla. Joo. Jotain lattiahiontakonetta ja kaikkea, mitä ei varmaan kyllä tulla tarviimaan, mutta kyllä tänne 3. auto menee. Painonnostopenkki ja täällä on käsipainoa ja kaikkea, niin ne menee tuohon naapurille lahjoituksena, että lapsi pelaa
tuolla pelikanssin maalivahtina. 10-vuotias, niin vaaditaan voimaa lisää. Me tarvii painonnostotavarat. Niin oli puhe, että tulkaa hakemaan vaan noin meiltä. Ne ei ole käytetty 15-20 vuoteen. Niin. Mutta aika nuorilta vaaditaan jo, että saadaan voimaa lisää. Mutta mikäs siinä? Hyvä, että tykkää harrastaa vihreäniä viikossa. Katsotaan vähän Sitten kannetaan noin renkaat pois tosta. Järjestellään noita G-sisustan tavaroita. Ja. Niin. Katsotaan noita hyllyjuttuja nyt, laitetaanko niitä tänään vai ei. Kunhan nyt saatais tää lattia-alue tästä silleen suunnilleen. Tuon sirkkelinkin olisi tietty fiksuna voinut äsken viiä sinne. Se on nyt hyvä siinä. Katsotaan kohta, kun ollaan saatu vähän siivottua. Tässä tulee kumminkin nyt taas kestämään. No niin. Nyt on Biltema halvin hiekkapuhallus sellainen. Mikä se pistooli nyt oikein onkaan, niin sillä nyt on puhalleltu nämä saranat vähän. Niistä tuli ihan ok. Ja tää tila nyt muutenkin, että on siivottu ja hyllyt siirretty. Osa tonne ja sit tuolla osa. Et laitettiin tänne nyt noin hionta- ja maalaustavarat ja tommoset karhunkielet, mitä nyt oikein onkaan. Tuolla on sitten kaikkea vähän muuta. Meinattiin otetaan vielä tuo yksi ovi tähän, niin jos saatais tossa vedettyä epoksi noihin. Katsotaan vähän onnistuuko se vai ei, mutta kun se sitähän hiotaan ja tolleen, niin siinä joku pikkupöly ja tommonen ei haittaa. Että näistä nyt tulee ihan ok näistä saranoista. Ihan ok toi. Elikö tää nyt jonkun 15 €, missä se on? Tuolla. Ei varmasti mikään paras, mutta kun ei paremmasta tiedä, niin toi oli ihan hyvä. Ja nyt täytyisi ottaa tuo kattoverhoilu vielä pois, että kun täällä oli toi antennipaikka vuotanut, niin kattoverhoilu pois, sitten tulpata se, sieltä on tiivistä niin kovettunut tuolta. Katsotaan se näkyykö se. Vähän äsken rapsuttelin, niin se ne tiivisten lähti sieltä muutaman osana pois. Ottaa kattoverhoiluveke ja en mä tiedä laitetaanko peräkärryn päälle ja pestää painepesurilla sitten. Saatas se nyt puhtaaksi. Vois sen pestä tossa paikallakin, mutta edelleen se antennipaikka pitäisi sieltä tulpata tai saada vedenpitäväksi. Et semmonen. On pari kaveria tulos hiomaan, että hitsaamaan hiomaan tekee pohjia tossa. Sanotaan nyt viikon sisään varmaankin. Niin. Katsotaan nyt paljon sitten saadaan etenemään. Mutta edelleen vähän olisi tuossa tavoitteena, että tänä vuonna tässä olisi nyt ainakin jonkunlainen pohjaväri. On nyt vähän taas hallin siivousta ja kaikkea muuta tollasta. Niin. Joo. Katsotaan kohta, kun ollaan saatu vähän vedettyä epoksiin noihin ja muutenkin kattoverhoilu pestää ja silleen. Jatketaan ihan just. No niin, kyllä tää päivä on tässä. Ovia ei ole vedetty epoksilla, että ne odottelee tuolla noin. Katsotaan niitä muutaman päivän päästä sitten, kun on taas aikaa. Tuo katto on nyt irti, siinä meni yllättävän, tai en tiedä yllättävän kauan, mutta sama homma kuin Oppelis. Toki ei nyt niin paha, siellähän oli katto kauttaaltaan ruosteja, mutta tää on niinku irronnut tuolta liimauksestaan. Tuolta mä rapsuttelin jo puukolla ja millä nyt sainkaan. Siinä on tossa liiman kohdalla niin tullut kosteutta, siellä on vähän ruostetta. Pitää ne ottaa pois ja tehdään silleen täällä, että laitetaan tänne näiden jäykisteiden kohdalle niin koriliimaa näihin ainakin kaikkiin keskimmäisiin. Että nämä laidimmaiset on jo vähän nämä on niinku kiinni.
noin vaan tuolta puhtaaksi ja koriliima väliin ja sitten katsotaan hommataanko bitumipaloja, että niitä laittaisi tonne kattoon. Vähän vähennisi sitten semmonen humina ehkä. Et ei tos nyt sen kummempia. Kattoa ei oo pesty. Katellaan sitä sitten joku päivä. Ei oo nyt tämän päivän homma alkaa mitään kattoverhoilua pesee, se likaantuu täällä kumminkin. Täällä on nää pari antennin läpivientiin, niin niitä vähän putsata. Laitetaan pelkät tulpat niihin, että täällä oli antennin johtokin poikki. Laitetaan semmonen tuulilasin sisäpuolelle tuleva. Semmonen vaikka. Katsotaan, tuossa muutaman päivän päästä saa jo. Tuossa on ollut jopa halukkaita, tulee hiomaan ja hitsaamaan ja tekee kaikenlaista. Ne luulee, että on kivaa, mutta kyllä ne tulee yllättymään. Että. Jos ne ovet tuolta nyt saataisiin vedettyä siihen epoksiin, niin otetaan sitten sen jälkeen konepelti ja toi takaluukku. Et takaluukkuun ehkä hitsataan ihan vähän. Mä en muista enää. Mutta. Katsotaan joku innokkaita apureita lupautu tulemaan. Että haluaa tulla. Ehdotti ihan itse jopa, niin tulee katumaan. Mut joo. Katsotaan, kun ollaan niiden kanssa saatu vähän tuosta tehtyä, niin miten on oikein sitten edennyt. Varmaan viikon 2 päästä seuraava video tästä. Mutta kyllä tää nyt edelleen, joku väri siihen tulee vielä tänä vuonna. Nyt on vähän muutakin tekemistä, mutta kyllä tällä nyt vaan etitään sitä aikaa. Mutta katsotaan seuraavalla videolla taas. Moro!